If I feel that I could be certain, then I would say the things I want to say to. Mene siihen paikkaan! Hana! Wow! Sun piti olla kytiksellä! Sori, faija. Mun teatteriani on hiljattain kohdanneet kovat ajat, joten mitä mä teen? Lopetat. En. Seuraava showni on nimittäin Rummun pärinää kehiin. Laulukilpailu. Mieti, sun naapuris ja lähikauppias. Tuo kana, tuossa. Tosi elämän tosi kykyjä. Norman, sano niille, miten hyvä laulaja mä olen. Aivan ihan loistava muru. Muuten vessan alla sotukossa taas. Mä tulin voittaa. Toi palkinto on mun. Jokainen tässä kaupungissa saa yrittää olla tähti mun lavallani. Come on, lady, you're my butterfly, sugar baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Like the wind, ride like the wind. Kaikki hyvin? Mä voin hyvin, kiitos. Entä itse? People say, yo, Humpty, you're really funny looking. Darling, stay with me. Wow! Tää show ei pelasta sun teatteriasi. Ehkä sun kannattais vaan siirtyä eteenpäin. Hei, sä tiedät, miten tärkeetä tää on meille. Sä et voi vaan laulaa. Sun täytyy näyttää. Liekki und vietti. Liekki saapui jo ajat sitten. Sä et usko, mitä mä tein tänään. I am lost, I am vain. Faija, mä en halua kuulua sun jengissä. Mä tahdon laulaa. Mistä hyvästä mä oon saanut tollasen pojan? Mä autan sua, Faija! Oota! Mä hommaan rahat! Mä lupaan! Mä todella tarviin lisäpianotunteja. Juu, se oli oikein huono. Tämä hetki ratkaisee meidän kaikkien elämän. Me ollaan tulisi, näin? Älä anna pelon estää sua tekemästä mitä rakastat. Parasta pohjakosketuksessa on, että jäljelle jää vain yksi suunta, ja se on ylös! Sing. Sulkemisaika on 15 minuuttia. Rouva käytävällä 6. Tuo oli mahtavaa.